sisareni eivät ole vielä huomanneet, että en enää katso heihin. En puhu koskaan enää kenenkään kanssa. En tiedä kuinka usein suutelen pientä kissan poikaa, povellani nukkuvaa. Kernaasti tahtoisin tuntea hiukan ikävää, mutta minun sydämeni on onnellinen ja nauraa kaikelle. Sisareni, teen mitä en ole koskaan tahtonut. Sisareni, pidättäkää minua. En tahdo mennä teidän luotanne pois. Kun suljen silmäni, seisoo hän edessäni. Minulla on monta ajatusta hänelle, eikä ole yhtään kaikille muille. Elämäni on käynyt uhkaavaksi kuin raju ilman taivas. Elämäni on käynyt vilpilliseksi kuin heijasteleva vesi. Elämäni kulkee köyttä pitkin korkealla ilmassa. En tohdi katsoa sitä. Kaikki eiliset toiveeni nuhkuvat niin kuin palmun alimmaiset lehdet. Kaikki eiliset rukoukseni ovat liikanaisia ja vastausta vailla. Kaikki sanani olen peruuttanut ja kaiken omaisuuteni antanut köyhille, jotka toivottivat minulle onnea. Kun oikein ajattelen, ei minulla ole itsestäni jäljellä muuta kuin mustat hiukseni. Kaksi pitkää palmikkoa, jotka soluvat käärmeiden lailla. Huuleni ovat muuttuneet hehkuviksi hiiliksi. Minä en enää muista, koska ne alkoivat palaa. Kauhea oli se suuri palo, joka poltti nuoruuteni tuhkaksi. Ah, se välttämätön on tapahtuva niin kuin miekan isku. Minä menen hyvästeittä ja huomaamatta. Minä menen kokonaan, enkä koskaan palaa. Ihmeellinen meri. Kummalliset kalat liukuvat syvyydessä. Tuntemattomat kukat loistavat rannalla. Olen nähnyt punaista ja keltaista ja kaikki toiset värit. Mutta ihana meri on vaarallisin nähdä. Se herättää tulevien seikkailujen janon. Mitä on tapahtunut sadussa, on tapahtuva minullekin. Kaikkiin neljään tuuleen. Ei mikään lintu eksy tähän lymypaikkaani. Ei mikään mustapääskynen kaipausta tuoden. Ei mikään valkea lokki myrskyä ennustaen. Kallioiden varjossa on minun kesyttömyyteni varuillaan. Valmiina pakenemaan pienintäkin risahdusta, lähestyvää askelta. Äänetön ja sinertävä on minun maailmani, autuas. Minulla on portti kaikkiin neljään tuuleen. Minulla on kultainen portti itään, rakkaudelle, joka ei tule koskaan. Minulla on portti päivälle ja toinen ikävälle. Minulla on portti kuolemalle, se on aina avoin. Lauluvuorella. Aurinko laski yli meren vaahdon ja ranta nukkui. Ja vuorella seisoi joku ja lauloi. Kun sanat putosivat veteen, olivat ne kuolleet. Laulu katosi mäntyjen taakse ja hämärä vei sen pois. Kun kaikki oli äänetöntä, ajattelin vain, että hämyisellä kalliolla oli sydän verta. Aavistin hämärästi, että laulu oli jostakin, mikä ei koskaan palaa. Levottomia unia. Olen kaukana onnesta, nukkuen meren saarella. Sumut nousevat ja pakenevat, tuulet vaihtuvat. Näen levottomia unia sodasta ja suurista juhlista, ja että rakastettuni seisoo laivassa ja näkee pääskyjen lennon kaipaamatta lainkaan. Hänen sisimmässään on jotakin raskasta, mikä ei voi liikkua. Hän näkee laivan liukuvan tylyyn tulevaisuuteen, terävän keulan syöpyvän eltymättömään kohtaloon. Siivet kantavat hänet maahan, jossa on turhaa, kaikki mitä hän tekee. Tyhjien ja turhien päivien maahan, etäälle kohtalosta. Metsän hämärä. Alakuloisessa metsässä asuu sairas jumala. Hämärässä metsässä ovat kukat niin kalpeita ja linnut niin arkoja. Miksi on tuuli varoittavia kuiskeita täynnä ja tie synkistä aavistuksista pimeä? Varjossa lepää sairas jumala, uneksuen ilkeitä unia.
pienet askeleet, joita emme kykene astumaan. Elämä on halveksua itseään ja maata kaivon pohjalla ievaltamatta ja tietää, että ylhäällä paistaa aurinko ja ilmassa lentävät kultaiset linnut ja nuolen nopeat päivät kiitävät ohi. Elämä on viitata lyhyet hyvästit ja mennä kotiin ja nukkua. Elämä on olla muukalainen itselleen ja uusi maa jokaiselle muulle, joka tulee. Elämä on laiminlyödä oma onnensa ja työntää luotansa ainoa hetki. Elämä on uskoa olevansa heikko.